Jos Jumala suo, tulevan kesän suviseurat järjestetään Lopella Räyskälän lentokentällä. Työvoimakeräys on jo hyvässä vauhdissa ja suviseurojen kokonaistyövoimatarve on noin 15 500 työvuoroa. Tästä työvoiman kokonaistarpeesta noin puolet eli 7 800 työvuoroa soveltuu alle 18-vuotiaille. Jokainen työvuoro on arvokas ja tärkeä. Varaa nyt itsellesi työvuoro osoitteesta varauslista.fi. Osallistutaan yhdessä siihen, että kaikilla meillä olisi turvalliset ja ikimuistoiset suviseurat.